No niin, hyvää iltaa vaan kaikille täältä Länsi-Suomesta ja tässä nyt taas höpöttelyvideo tulee ja iltaa vaan täältä Länsi-Suomesta, täältä Vähäraumalta ja Vähärauma onkin tossa sitten tässä aika likellä Tikkulaa ja Tikkulan S-Marketti on tuossa sillan toisella puolella, kun tullaan Hautausmaalta päin, niin se on sitten siinä ja sillan alta pääsee hyvin ja sitten vielä vähän, sitten tulee liikennevalot ja sitten käännytään oikealle ja sitten näkyykin tämmönen punainen tiilitalo tässä vähän matkan päässä ja tämmönen korkea punatiilinen niin sanottu kerrostalo, mutta täällä ihmisiä paljon asuu ja täällä tubettaja asuu, eli Mikko tubettaja asuu täällä ja täältä on useamminkin videoita tullut ja jos ei kukaan ole vielä tiennyt osoitetta ja K-Marketti löytyy ihan tuosta nurkalta ja siellä on posti, mikä opastaa sitten, jos jotain tulee ja posti saa sitten tuoda ne tai jättää sinne, niin minä sitten haen kyllä kaikki tulevat postit ja kirjeet tai sitten jos posti laittaa ne tonne alas laatikkoon, niin sinnekin ne voi sitten pudottaa, että jos katselijat ei ole vielä osoitetta saanut selville, niin kartasta löytyy ja posti tietää kanssa, että missä tämmöinen paikka on ja sieltä voi aina kysyä ja he tietää kyllä ja posti tietää kaiken, kun kysyy vaan ja osoiteselvityksellä saa selville, että missä tämmöinen paikka on että tämmöinen korkea punatiilinen talo ja 6-kerroksinen, ei ole enempää kerroksia, vain 6. Ja tämä missä mä asun, niin tämä on 5. kerros. Ja huoneen numero on 511. Ja posti tietää sitten loput, mitä kysytte, niin posti tietää sitten loput sitten vastata niihin sitten ja mä asun tämmöisessä paikkaa ja tää on vähän tämmöstä autotiet menee ihan tossa nurkalla ja liikekeskus on tossa, mutta se nyt on siinä. Ei ole tullut kyllä tossa liikekeskuksessa käytyyn, mutta on ainakin käyty ja Karjaranta on tuolla Hautausmaan vieressä ja Karjarannan tie menee siellä ja sit siinä on se supermarketti ja sieltäkin kautta pääsee kyllä, että kun tulee ihan sinne päähän asti, niin sitten pääsee tuohon Tikkulan kohdalle ja siitä sitten suoraan eteenpäin ja liikenneympyrästä sitten tänne vasemmalle ja suoraan vaan ja sitten taas vasemmalle, kun liikennevalot tulee ja sitten näkyykin jo punatiilinen kerrostalo, niin sitten olette oikeassa paikassa ja K-Marketti on ihan siinä vieressä ja sinne saa sitten jättää niitä sitten
postissa tuleekaan, niin jos tulee, kun ei ole tähänkään asti vielä lähettänyt kukkaa mitään, niin ei ihmiset osoitetta varmaan tiedä, mutta nyt kun mä sanon videon välityksellä, niin kyllä nyt pitäisi mennä kaikkien tietoon ja tämmönen iltahöpöttely tässä ja siellä vähän jo aurinko pääsi laskemaan ja siellä on vähän tiet aika hyvin sulanut ja siellä on mukava keli, nyt taas ihan sohjoinen keli ja toi. Siis tämä on Korpraalintie 36 ja postinumero on sitten 28600 ja näillä tiedoilla pitäisi sitten alkaa kirjeitä ja postia tulemaan ja kun ne ihmiset on varmaan saanut sitä selville, nyt se on ainakin sitten laitettu videon välityksellä, niin kyllä pitäisi mennä perille sitten jokaiselle ja tubettaja Mikko täällä tubettaa ja tää on ihan mukavaa hommaa ja ei tää niin vaikeeta ole, kun sen hallittaja osaa ja tutut ja tuntemattomille paljon terveisiä ja kevättä odotellaan ja että kevättä odotellaan ja tässä nyt sitten kevättä odotellaan ja ei tää sen kummempaa kun kevät tulee, niin kevät tulee ja tässä sitten kevättä odotellaan ja sen sellaista mutta nyt ainakin sitten osoite tuli tietoon, niin voi sitten lähettää jotakin, jos on jotain lähetettävää ja soittaakin saa, jos on jotain asiaa ja voi kysyä että kyllä minä sitten neuvon, jos ei joku osaa, niin minä neuvon sitten mihin päin mennään ja mistä lähdetään ja mihin tullaan ja sitten taas niin neuvon sitten taas vähän eteenpäin ja että se mulla oli juuri tuossa mielen päällä, että ihmisiltä varmaan se osoite puuttuu ja kyllä se sitten varmaan niin oli, että se oli mielen päällä. Tuossa tänään koko päivä mietin sitä ja että en ole ihmisille lainkaan osoitetta laittanut, mutta nyt se on ainakin laitettu, niin sitten vaan odotellaan postia, mitä sieltä keneltäkin sitten tulee, niin että sitä ihmiset on varmaan ihmetellyt, että miksei osoitetta saa, mutta nyt se videon välityksellä sitten annettiin, niin siitä ei sitten mitään erimielisyyksiä tule eikä mitään muuta narinaa ja semmoista, että osoitteita ei saisi muka jakaa mihinkään ja eikä mitään muitakaan tietoja ja se on vasta hölmön touhua, jos ei semmosia saa tehdä, mutta oman mielen mukaan ja ihmiset nauttii ja katselee näitä videoita, niin se on ihan hyvä se asia, se on ihan 10 arvoinen asia ja näistä videoista kaikki tykkää, niin se on ihan hyvä juttu ja
että tällainen video taas ja tuli vähän taas juttu ja yhtäkkiä idea tuli tostakin ja että näin ja tällaisilla aiheilla taas että mukavaa iltaa kaikille ja sitten seuraava video parissa taas tehdään jotain muuta ja mukavaa iltaa vaan tutuille kavereille ja tuntemattomille, jotka ei tunne vielä oikein ja enkä minäkään, mutta ehkä sitten kun jossain nähdään, niin kyllä sitten tutustutaan paremmin ja höpötellään ja sitten joskus voidaan kyläillä toisillamme ja jos semmonen sitten suodaan ja sallitaan, niin se olisi ihan mukavaa ja näin. Ja tämmönen video nyt tällä kertaa illalla ja ei sitten paljon muuta tähän videoon, niin se on moi.